Pirates of Finlandia. Se olisi nyt aika lähellä tämmönen pikku merirosvolaiva. Santa Maria, niin pikku risteily. Katsotaan, josko tää lähtisi liikenteeseen. Okei, päästiin tänne merirosvolaivaan ja tästä päästään varmaan jonkun ajan kuluttua pikku risteilylle. Täällä on tosi hieno idea Suomessakin jollekin kaupungille, mutta ehkä se tyrmääntyi jo siihen, kun joku merenkulkulaitos laittaa hanttiin, kun pitäisi olla pelastettu. Näin lähdettiin liikenteessä merirosvolaivalla ja tämä näkyy aika hienosti. Siellä kapteeni tekee työtä. Nyt rantaudutaan sitten taas takaisin tänne laitureihin. Kova meininki päällä. Näin on risteilty. Nämä on sellaista kustannut.